No niin, morjesta taas. Nyt ollaan lähdössä autonhakureissulle. Eli on ehtinyt dieseli Volvoa farkkuun jo jonkun aikaa. Ja nyt tässä kesällä varsinkin niin ihan vielä isommalla kädellä, eli on vienyt ihan ostoilmoituksia paikallisiin kauppoihin tuohon lähialueelle. Yrittänyt ehtiä semmoista latolöyttöä, että jos sattus semmonen oikea aare josta unohtunut latto, mikä että sais edullisesti ja pieni projekti ei haittais yhtä, kun se on kuitenkin projekti autoksi tulossa, niin ei tarvi suoraan ajossa olla. Katsotaan tähän väliin pientä pätkää siitä operaatiosta. Tämä on ensimmäinen vaihe viiä näitä ilmoituksia ja Torit ja Facebookit on kokeiltu, netti-ilmoitukset on kokeiltu, niin kokeillaan välillä sitten vähän näitä perinteisempiä, mitkä saattais poikki, mitkä saattais saavuttaa näitä vanhempia sukupolvia. Viiän Niipilille paikkakunnille, että pitää hiekkateitä ajella, ja sieltä löytyy ne aarteet. Ylipäätänsä on aika vähän noita dieseleitä ollut myynnissä ja ne on ollut turhaan hyvässä kunnossa. Tää on nimenomaan tekniikka just panostettu. Mikäs täällä on Jamala ajellessa hiekkateitä? Liperin lavalla kahtomassa, olisiko sieltä olisiko täällä ilmoitustaulu? Miltä tänne piäs? Ilmoitustaulu on. Nyt on laitettu ensimmäinen lappu. Seuraavan paikka. Tervetuloa Liperin keskustaan. Meikäläisen kotikunnan ytimeen. Siellä mentiin naimisiin ja Tori kanssa vieressä. Viiän nyt ainakin tonne S-Marketille. On täällä muitakin pikkukauppoja, mutta Hummerissa kahmassa, olisiko siellä ilmoitustauluja. Pitäisi viettää vaan nyt loppuviikosta, kun nyt on sunnuntai, niin oikein hyvin, että on mennä ohi. Vaihteeksi väliin jäätelö. Maisemat on kunnossa. Joo, nyt on laitettu Liperin kylälle nämä paikat, mitä täällä löytyi. Ja tuossa sattui äsken aika hauska. Kävin tuossa vähän matkan päässä, on semmonen vähän niinku kirpputori, mutta se on yhden pitämä semmonen vähän niinku kirpputorityylinen vanhempaa tavaraa. Ja siinä nyt sattui olemaan pihakirppis siinä ja lettu ja kävin letut syömässä ja niin kuin siinä sitten pari vanhempaa herrasmiestä sattui paikalle, niin juteltiin siellä kun Javala tuli, niin se heti rupesi kiinnostamaan, että mikäs pyörä tuo on. Ja
turisti siinä ja sitten kysyin, että eihän teillä sattuisi olemaan Volvoja myynnissä, että nyt on niinku haku päälle, että lähde ihan vartavasten tuomaan näitä myynti-ilmoituksia. Niin Perhanametin lähelle sattui, oli 200 dieseli vaan sedanin. Ja vähän oli sille, että joo, tässä kyllä myyvä kättiin kahtomassa, niin siellä oli niinku semmonen vanha navettarakennus, niin siellä takanurkassa Mersujen takana niin yksi Volvo oli so fucking close. Mitä? Sanoin sille, että oltais mitään kauppaa hirmassa välittömästi, jos olisi ollut farmari. Tälle niitä näköjään niin pitää ruveta ruohonjuuritasolta ehtimättä. Ei näitä netistä löydy. Joo, kuten kuvasta näki, niin yritys oli kova ja aika lähelle jo osuu tuossa yksi, mutta oli tosissaan sedani tuossa ihan melkein omilla kylillä. Kun se nyt on se farkku hakusessa. Ja tuo mikä jäi vielä testaamatta, niin että olisin ihan radion soittanut ostoilmoituksen, mutta perhana kun ei enää tuolla Radioreksillä ole se kirpputori, se olisi ollut just täydellinen tuohon. Mutta nyt tämä yksilö, mitä lähdetään hakemaan isän kanssa, niin tää tuli Facebookin Marketplaceissa vasta, tai itse asiassa Facebookin ryhmässä Volvo Group Finlandissa tuli vasta, että ei kerinyt vielä nettiautoon. Ja pieni projekti on tämäkin. Pitäisi olla niin kuin pelleiltään hyvä. 10 vuotta seissy katon alla. Tuotu Virosta 2015. 2016 rekisteröity Suomeen ja sen jälkeen jäänyt niin kuin seisomaan. Eli on turpotusprojekti lähtenyt käyntiin ja se on niin kuin siihen pysähtynyt. Eli on edelleen vapaari, mutta niin kuin pikkusen on keritty purkkaa ja jäänyt sille tiloille sitten tuo auto. Ja on myös maalattu silloin 10 vuotta sitten. Ja kuvista nyt katsottuna niin tosissaan ihan pelleiltään pintapuolisesti näyttää hyvältä, ja pohjakin pitäisi olla hyvä. Ja alustakin on niin kuin jarrut sun muut käyty silloin läpi, että tämmönen niin kuin hyvä koriaihio pitäisi kyllä olla. Ja sitähän tässä niin kuin haetaan, että tekniikkaa en sinällään tarvii. Eli tekniikka saattaa tulla tästä autosta, millä nyt ajelen isän luokse. Mut käyn vähän auto hakemassa ja katsottaa mitä sieltä paikan päältä löytyy. Vielä Melekki jo koton. On se kaunis. Joo, kello on sen verran paljon, niin tultiin tähän isän luo ja se tuopi sitten jonkun päivän päästä tuon Joensuuhun sitten. Niin pääsee sitten niin kuin oikeasti kotiin. Nyt on vähän tälleen niin kuin jo melkein kotona. Vähän on kerinyt jo 10 vuodessa ottamaan sammalta. Ollut varmaan tämä niin kuin ulospäin, tämä puskanpäin tai joten niin on muualta on ihan kohtuu niin kuin vielä siisti tuo muoli, vaan tämä on selvästi niin kuin ollut kasvillisuuden kanssa tekemisissä. Tästä on munapussit jo poistettu. En nyt ihan kaikkea ole kerinyt vielä pohjasta katsoa, mutta mitä jotkahan niin ei mikään mahot. Ja siellä kutos dieseli. Tuosta näkyy valkoinen alun perin on niinku pielen maalattu.
Tuo on vähän liikkunut näköjään. Onko se käytetty auki? Pop niitellä kiinni nyt. Ja koilla. Niin. No niin, nythän se on auto kotitallissa. Isä äsken toi tuossa ja laskettiin kärriltä alas. Sen verran käsijarru toimi, että sai hallitusti laskettun omalla vauhdilla. Varalohkokin on tuossa. Nostin pöydälle, sen verran vilkasin pohjasta, että vaparin lohko on tämä ainakin. Ei näkynyt noita öljysumuja tuolla mäntien alapuolella. Mitään haju ei ole, mikä se on paikalla, että onko sekin vaparin vai turbon. Joka tapauksessa siinä on niinku turbon öljypohja. Mutta syöttöpumput näyttäisi olevan molemmat niinku vapareista, että siinä ei ole sitä painekelloa, vai mikä siinä on se ahtopaineen kompensoija venttiili, että Aholla antaa enemmän soppa. Mut nythän tässä pääsee vähän tutustumaan. Äsken ekan kerran istuin kyyvissä, kun laskettiin alas. En ole kyllä tämmöisen penkin ystävä, on aika nihkeä mennä tuonne kyyttiin, kun se on niin syvää tuo. Nyt varmasti hyvä tuommoiseen kilpakäyttöön, mutta tästä autosta lähtee ainakin pois. Rattihan tässä ei tullut mukana, mutta minulla on tuosta harmasta, oli jemmassa 15 vuotta tuolla ladossa, niin sen iskin tuohon, pääsi ohjaamaan. Töyttikin löytyi. Ja sitten toinen hyvä tuuri, niin tässä on tämmöinen musta harmaa sisusta. Niin siinä on samanvärinen etupenkki kanssa sitä harmasta Volvosta, niin tämäkin on ollut jonkun aikaa tuolla jemmassa, pitää vähän putsata ja imuroida. Katso, saisiko tähän vähän ryhtiä. Tämä on tämä perinteinen kuin etupenkki, kuskin penkki, niin se on aika löpsähtänyt. Mutta ainakin nyt alakku, niin laittoi tuo sinne paikalle. Sopi tuon kuppipenkin nostaa pois. Mitä nyt on kerinyt katsella, niin sisusta näyttää ihan kohtuusiistiltä. Ja tämä kojen lautakin niin yllättävän niin kuin siisti. Tässä ei näy halakkemia juurikaan ollenkaan. Oliko sillä tuolla ihan pieni alku tuolla ilmanvaihtoventtiilin reunassa. Et sinällään jos nuo kilometrit pitää paikkansa 293, niin on niin kuin ihan kohtuu ok. Täällä näkyy vielä alkuperäistä väriä, vähän valkoista. Ja samaan noita umpioita otin mukaan tuolta isän luonta. Katsotaan, saisiko niistä semmoiset umpiot, mitkä nyt niinku menee ainakin leimalta läpi. Tässähän tuli mukana tämmöiset niinku, vähän niin kuin nappisilmän luukiksi tehty. Pitää katsoa minkä näköiset ne ovat. Luultavasti laitan alkuperäiset syyleriä, kardaania, laturia. Turpokin on jonkunlainen, vaan aika paljon oli sivutten välystä sinne. Pitää ruveta niinku katselemaan vähän, onko tässä kaikki osat tuohon moottoriin.
käyttää auto ylhäällä, katsoa kunnolla pohjasta, miltä tämä niin näyttää. En ole muuta kuin kontalla ollut auton verissä ja katsellut siitä, että näyttää kohtuu hyvältä, mutta että mikä tilanne on sitten, kun nostetaan ylös. Ja vähän niin kuin perehtynyt tähän, että mitä sitä tuli ostettu. Nyt se on kuitenkin kotitallissa, niin tästä on mukava lähteä vähän tutustumaan tarkemmin. Tekniikkahan tähän ei joka tapauksessa jää, mutta voisi kuitenkin niin kuin tässä paikalla ollessa nyt niin katsella, missä kunnossa se on ja vaikka yrittää käyntiä, niin tietää, niin kuin, onko se toimiva paketti. Ja mukavampihan tämä on, niin on liikutella täällä kotitallissakin niin ees taas, jos se liikkuisi omin avuin. Niin moottorin herättelyähän tässä alkaa niin seuraavaksi melkein olla sitten ja noiden osien paikalle laittamista mukavampi, että ne on niin omalla paikallaan tässä nyt. Saattaa kumminkin pari vuotta mennä ennen kuin tämä on kunnolla työn alla, niin paremmin säilyy, kun on niin autossa kiinni. Ja samalla nähdään, mitä kaikki toimii ja mitä kaikki pitää ruveta ehtimään niin tilalla. Mutta moottori tosiaan, jos nyt on niin hyvässä kunnossa, kun se myyjä sanoi, että pitäisi olla vaan niin kasata ja laitella tulille, saa nähdä. Sinällään ikävä, kun siinä ei ole mitään suojaa ollut, niin kaikki nuo rullat on tuolla ihan ruostessa, jakohihna rullat ja kaikki vesikanavat ja öljykanavat on ollut niin auki elementeille, ei ole niin suojattu millään lailla. Niin että missä kunnossa se on sitten moottori sieltä ja milloin tätä on viimeksi niin pyöritetty, kun tämä on 10 vuotta seissyt, että jos se sen aikaa on ollut yhdessä asennossa, niin saa nähdä missä kunnossa on kone. Mutta sille suunnitelmia nyt vähän heräsi niin pieni mielenkiinto, että jos se laittaisi tuohon, ei tähän Volvoon, vaan tuohon pyöräkuormajia. Tässä on sinällä hauska yhteensattuma, eli täällähän nyt on Volkkarin 1.6 turbodieseli. Niin se on samaa sarjaa tuon, mikä Volvossakin on ollut tuo kutoskone. Sehän on Volkkarin niin kuin moottori. Saksalaista. Sieltä löytyy leimat kyleistä, Volkkarin ja Audin leimat. Niin tässä on samat männät mitä siinä 1.6. Tässä on vain 2 enemmän. Muuten tässä ei hirveästi ole niin kuin yhtenäisyyksiä, eli no syöttöpumppu on niin kuin sama niin kuin sukulainen on tietysti 6 sylinterille, mutta kaikki niin kuin vesipumput ja niin kuin jakopääosat sun muut, niin ne on niin kuin erilaisia. Et kiertokangit ja männät on samat, mutta suuttimet ja hehkut on niin kuin samat. Et ne on niin kuin hyvinkin niin kuin samankaltainen moottori, saman ikävuoden. Niin. Tulisi vähän rauhakammat soundit tuohon pyöräkuormaan, kun laittaisi kutoskonne. Ja sitten tuolla ylähyllyllä on se isompi hydraulipumppu, niin se voi olla, että ei riitä tuossa 1.6 siihen teho ennen. Eli ostos on perusteltu niin kuin monelta kannalta itselle. Tässä on nyt tutkinut auton pohjasta läpi. Ja yllättävän hyvä on kyllä niin kuin pelleiltään tämä auto. Että näin se oli puheekin, mutta eihän niistä aina tiedä. Jopa tämä farkun vakiopaikka niin näyttää vielä olevan kohtuu hyvä. Että olisiko tämä niin kuin paikattu jo sitten. Ehkä vähän näyttää siltä. Pientä pintaruostetta tuolla on. Ja sitten tietysti nämä nurkkasaumat tuossa pitää katsella. Ja vakio puskuri, alumiinipuskuri niin on revennyt kiinnikkeet irti. Tämä puoli on jo ihan irti. Tämä puoli on vielä yhdellä pultilla kiinni. Tuolla on vähän ruosten näköistä väriä, mutta ei niinku mikään mahoton. Kallistuksen vakkaja on näköjään hävitetty. Pitää ehtiä semmonen. Ja sitten ihmettelin, miten täällä on niinku mitä nestettä niinku vuotta, molemmat takarenkaat märkänä. Tuossa äsken painoin niinku jarrupolinta, että miltä se niinku tuntuu. Täältä puuttuu molemmista takajarrusatuloista ilmasruuvit. Tulee neste tuolta molemmista satuloista pois.
pitää nuonet hommata ja laittaa. Tää on niinku pahin rengas laahaamaan tota jarrua. Mut ei nyt mahota. Tukivarret varmaan pitää käyttää ainakin hiekkapuolessa maallauksessa. Katso, että vieläkö ne saapi pelastettua. Yläpuoliset näyttää sen verran pahalta, että nuo pitää varmaan hommata ehkä uudet. On niinku Volvon tarra vielä, mutta on tosi niinku päistä ottanut ruostetta kyllä. Nuo näyttää nyt hyväkuntoisilta. Näitä alkaa olla vaikea löytää. Mutta itse pohja, niin ei ole varmaan itsellä ollut ikinä näin siistiä 200. Tätä ei ole niinku hitsattukaan mistään. Et kävin läpi tuossa, niin molemmin puolin on tää tunkkipisteen tuo etulaita on. Siitä niin kuin näkyy, että on massat kuprahtanut, niin siellä on niin kuin korroosiota vähän, tai nuo ottaa kiinni. Mutta niin kuin helmatkin näyttää ihan hyvältä. Täällä on pieni alkava tässä, mutta niin kuin tuonkin saa luultavasti kiinni, kun hiio ja maallaa. Tuohon me sen jukafarkkuun tuon kohan just paikkasin. Täällä oli niin kuin pikkusen tämmöistä jo päässyt vähän kerrostumaan, että voi olla, että tuohon joutuu vähän pelttiä vaihtamaan, mutta muuten niin kuin on kyllä niin kuin helmatkin, niin ei ole vielä niin kuin tullut läpi mistä, että ihan ainakin niin kuin näyttäni ihan hyvältä. Tukivarret on sen näköiset, että ne pitää kyllä maalata. Ja täällä on jo uutta palikkaa näköjään, uudet jarrusatulat on ja alapallot on vaihdettu. Kallistuksen vakkojen pystytanko, jarruletkut on vaihdettu. Molemmin puolin, mutta etuperän laakerit pitää ainakin tiukata. Me ihmettelin, kun tää pyörii niin hyvin, että nyt on kyllä varmasti laakeri mennyt vähän kolisseen. Mutta tuo pitää käyttää sitten tämä poikkipalkki, moottorin tämä alapalkki, niin tää on sen näköinen, että nuo pitää hiekkapuhalta ja maalat ennen kuin pahenee. On niin kuin molemmin puolin tuolta alkanut häviämään tavara. Ja sitten tämä runko, paakarunko, niin tää on sen näköinen, että pitää ottaa kanssa kiinni. Tämmöistä vähän täällä, mutta niin kuin pääpiirteeltä niin pelleltä on aika hyvä. Kuskin puolen takakaari, täällä on pientä hommaa. Tää on niin kuin ilmeisesti pokattu ilmeisesti tää pokkas, ne on tarkoituksella niin kuin rullattu, olisiko vannetta varten, niin tuonne niin kuin korriin kiinni. Mutta tuolla näkyy sitten ihan reikä, että on tuonne joutuu tekemään. Ja onko se jo paikka niin kuin kerran tehty vai onko se vaan maalattu, en ole varma. Toinen puoli oli vielä ok. Munapussit tästä on poistettu jo. Ja sama on sitten niin kuin tuo kylkilistat, niin on reijät peitetty ja en tiedä onko tässä mallissa ollut vielä ovessakin ne mätälistat, niin ne on kanssa otettu pois. Mutta ihan hyvän näköinen pohja. Vaihekeppi ihmettelin, kun se on vähän ihme asennossa, niin tää on niinku vierinpäin asennettu. Eli näin pitäisi olla. Tuohon saa sen tapin laittaa, niin sen tää ottaa kyllä korriin kiinni, että no. Kytkinpoli on koko ajan lattiassa. Täällä on aika paljon niinku pelivaraa, niin tästä varmaan puuttuu se iso metallimöykkö. Nyt kokonaan välistä, niin sen takia luultavasti tuo kytki on tuommoinen. Nämä oli tosissaan kaikki niinku auki, niinku kaikki missä on niinku ollut letku tai muu, niin melkein auki ollut koko ajan. Esimerkiksi tuolla näkyy
nestelinja, niin sekin on niinku auki. Niin kaikki on vähän niinku ruostunut. Toivottavasti ei ole sisältä hirveän pahasti. Ja no muutenkin tälleen, kun on moottori, mistä et tiedä mitään, joku aloittanut, niin kannattaa kahdella kaikki, kun tääkin oli niinku pohjassa öljyproppu, mutta oli niinku sormitiukkuvella. Näytti, että on paikalla, niin kaikki kannattaa kyllä tarkistaa. Tuolla ei ole niinku öljyjä ei ole ollut moottorissa esimerkiksi ollenkaan. Eikä on niin karussessa ruostessa tuo, että hihna tähän on niinku vaihdettu näköjään ihan uusi. Mutta esimerkiksi tämä rulla esimerkiksi niin ihan kauheassa ruostessa tämä, että pitää vähän ehkä hiiaa samalla kun pyörittää moottori. Ja pyöritin äsken konetta tästä tuolla rääkällä, niin aika kevyesti pyörii, että ei ole niinku sen puolesta mitään ongelmaa. Ja tuolla mulla ja laitoin muovipussin tuonne imuaukkoon tuossa ennen kuin lähdettiin ajamaan pois sieltä Kotkasta, ettei mene nyt vettä, kun vesikeli ja tää oli niinku takana kärrissä. Niin kun pyöritti moottori, niin lähti imemään pussia, että ainakin ei nyt niinku ei ainakaan ihan väljä ole moottori. Mut vähän pitää nämä on varmaan laturin johot, mitkä roikkuu täällä. Vähän voisin epäillä, että se laturi tulee niinku tänne puolelle tähän, että en tiedä yltääkö nämä nyt täältä, että onko nämä ihan oikeasta reitistä menossa nämä johot, kun ne on täällä alla, että jos ne tänne pitää niinku saada. Vähän semmoista. Mutta toistaiseksi näyttää aika hyvältä. Tänäkin öljysuodatin ostaa öljyt ilmansruvit tuonne taakse. Ja jostain hommata akku tuohon sitten vähän kahdella johtoja, niin ruveta pikkuhiljaa vähän pyörittelemään, että miltä se tuntuu.